Mitä sanoisit uudesta, mullistavasta tavasta varastoida energiaa sähköverkon lisäksi useasta uusiutuvan energian lähteestä älykkäästi nykyaikaisen akkuteknologian avulla? Ja ratkaisu on myös ekologinen, edullinen ja käyttövarma. Onhan sitä tehty ennenkin, niinkö? On. Sähköä on voinut varastoida painaviin ja herkkiin lyijyakkuihin, jotka eivät kuitenkaan toimi silloin, kun pitäisi. On voinut hankkia varavoimaa tupruttavan aggregaatin tai ympäristön ystävänä tuuligeneraattorin, aurinkopaneeleja tai polttokennon. Jos on halunnut katkeamatonta virtaa, on tähän pitänyt viritellä vielä UPS-järjestelmä varmemmaksi vakuudeksi. Hankalaksihan se menee. Laitteet eivät toimi yhdessä, eikä niitä voi ohjata etänä tai ohjelmoida toimimaan optimaalisesti erilaisissa olosuhteissa. Me yhdistimme kaiken tämän yhteen saumattomasti toimivaan järjestelmään, jolla saavutetaan merkittäviä etuja. Uskallamme sanoa, että järjestelmämme on vallankumouksellinen. Meidän järjestelmässämme on litiumakut, jotka ovat ylivoimaisia lyijyakkuihin verrattuna. Ne kestävät kylmää ja kuumaa ja ovat pitkäikäisempiä. Ne luovuttavat energiaa pidempään ja tasaisemmin, eivätkä tarvitse jatkuvaa huoltoa. Lisäksi järjestelmämme kertoo reaaliaikaisesti, ovatko akut hyvässä iskussa. Järjestelmämme mahdollistaa energian syötön ja varastoinnin erilaisista lähteistä, kuten sähköverkosta, tuuligeneraattorista, aurinkopaneeleista, polttokennosta tai aggregaatista. Älykäs järjestelmämme osaa päättää, mikä lähde kulloinkin on järkevä, ja näitä lähteitä voidaan käyttää yhtä aikaa rinnakkain. Järjestelmän tilasta saa helposti tietoa, ja sitä voi käyttää ja ohjata etänä. Voit esimerkiksi etäohjauksen avulla päättää, mitkä niistä laitteista, jotka saavat sähköä järjestelmästämme, pidetään toiminnassa. Jos haluat muistaa järjestelmämme tärkeimmät hyödyt, ne ovat pienempi hiilijalanjälki, takuulla varma varasähköjärjestelmä ja uusiutuvan energian hyödyntäminen sekä kustannussäästöt. Kiinnostuitko? Ota meihin yhteyttä. Räätälöimme tarpeisiisi sopivan ratkaisun ja samalla näet hiilijalanjälkesi pienenevän.